kaikki tosi paljon. Muutamia juttuja nyt kun aloitetaan treenaamaan, pyydän teitä, että tehdään myös nämä liikkeet oikein. Ensimmäisenä voisi ottaa se, että muistetaan pitää hyvää hengitystä. Pyritään aina säilyttämään tää keskiasento. Se, että tulee vatsallisesti tuki siellä mukaan työhön. On kyseessä sitten, että me pystytasennosta liikutaan tämmöiseen flat back asentoon. Sä ymmärrät sen, kuinka pidät tuettamaan sen selän siellä. Aina pysyy se tiukka keskiasento siellä, että siellä ei mitään liikettä lähde tapahtumaan alaselästä. Hyvä, lähdetään sieltä liikenteeseen. Suoraan pallon sieltä eteen. Ota seisomasento niin, että varpaat tulee hyvin suoraan eteenpäin. Ja lähdetään täältä kiertoliikki ylävartalon samalla polvennosta, jossa tulee tasapaino alusta. Eli sieltä lähtee vastakkaiselle puolelle aina kiertyy ylävartalosen jalan yli. Lähet sieltä pystyt pitämään sen tasapainon jämäkän tukijalan sieltä ja tämmöiseksi taaksepäin kellattelu. Pysyy koko ajan pitkä asento siellä. Okei, pallo toisen käteen. Haara-asento sieltä. Mä tässä lähdetään tekemään heilautus taakse, leveästä haarasta. Muista, että polvet kun ne tyttyy, niin jatu jalkaperän päällä. Ja täältä lähtee haarojen välistä heilautus tuonne yläkautta vähän taakse. Keskusta tukee hyvin, ettei lähde selkä notkolle sieltä. Lue hyvin vatsasta, kun viet käden sinne taakse. Pyrit pitää hartia vapaana alaspäin tuettuna. Selkähän pysyy siinä keskiasennon asennossa, mistä puhuin, kun laskeudut alas. Ja vielä yhden sieltä. Noin, hyvä. Edessä sinne samaan puolen käteen otat pallon. Tue siihen vapaakäsi siihen polven päälle ja hae keskiasennossa niin selkeä. Päästä hyvin roikkumaan pallo siellä. Nyt otat sieltä hyvällä uloshengityksellä, nosta kyynärpää kohti kattoa, anna rintakehä kiertää. Hyvä, ja vastaan toinen puolella. Paina aktiivisesti sillä tukikädelläkin siihen, että tuot sieltä selkänäksi töihin myös siltä puolelta. Seuraavaksi tulee vähän hallintaa tasapainoa. Otetaan vapaa-jalka tuonne taakse ristiin. Veto täällä ja sieltä otetaan hyppy sivulle taakse. Pallo tulee nyt roikontaan tänne alas. Sitten vaihtaa toisinpäin. Vetää pallo tonne. Aina täällä samalla puolella missä on jalka edessä, niin sieltä käsi aina nousee. Toisella puolella aina käsi on roikonassa sinne alas. Askel yltysuttu liikettä. Seuraavaksi. Sieltä otetaan askel eteen ja työnnä samalla kädet eteen. Ja hyvä kukkaus sieltä ylös. Hartiat pysyy alhaalla. Haet sieltä tukea koko ajan. Hyvä keskusta. Tukiselkä pysyy keskiasennossa. Vatsa tukee tiukasti. Pari vielä. Noin. Hyvä.
Kiitoksia oikein paljon.